ei täällä tarvita mitään huostaanottoa. Sulla on varmaan väärä osoite. Tää on niin tätä. Sitä paitsi mä tunnen sut jostain. Oot sä käynyt Mooses tai Tammandossa? Mä jouduin valitettavasti seuraamaan sun ja tämän toisen herran isyystaistelua toimistollani. Aa, sä oot se sosiaalitantta. Muutenkin, mitä tää nyt on? Sä sanoit, että kaikki on hyvin. Tapahtui yksi pikkujuttu. Onko se susta pikkujuttu, että Sanni unohti vauvansa koululle? Mitä helvettiä? Kas vain, jonkun toisenkin mielestä asia on vakava. No siis totta kai mekin säikähdettiin paljon siitä. Ja siis mä lupaan, että sellaista ei enää ikinä tapahdu. Jos te viette mun tilia, niin... Mitään ei ole vielä päätetty. Okei, mä katson, että nämä kaksi enää hölmöilee. Viranomaiset hoitaa sen. Me jäädään seuraamaan, kuinka sä ja Sanni pärjäätte vauvan kanssa. Tietty, kunhan me vaan saadaan pitää Ilja. Se jää nähtäväksi. Teidän suvussanne tuntuu olevan taipumusta kaikenlaiseen arveluttavaan. Huostaanotto voi olla ainoa keino taata Iljan turvallisuus. Ota ihan iisisti. Ei kukaan tuu kaappaa Iljaa sieltä sun kärryltä. No olen varma. Siis, nyt meidän täytyy vaan osoittaa niille, että me ollaan täydelliset vanhemmat Iljalle. Eiks niin? No niin. Jep. Moi moi. Sanni oli ihan tiloissa. No kuka ei ois? Ne sossut voi ihan hyvin viedä Iljan tommosen mukailun jälkeen. Älä nyt säkin aloita. Iljalla ois voinut käydä ihan mitä vaan siellä koulussa. Niin, niin. Sä ois voinut vaikka oppia aakkoset. Se raukka ollut siellä ihan kauhuissaan. Se oli siellä niin vähän aikaan, että se tuskin ehtiä säikähtää. Mistä sä sen tiedät? No, okei, se on saattanut olla vähän kummissaan, mutta tästä on ihan turha jauhaa, kun kaikki päätyy ihan hyvin. Niin, mitä nyt muilla se tramppaa ovella? Se ei kuulu sulle. No, itse asiassa se kuuluu mulle, koska mä ilän oikein faija. Taasko tää alkaa? Siis sä et halunnut ruveta faijaksi, sen takia me tehtiin se sopimus. No kai mä nyt voin silti olla huolissani. Minä, Sanni ja Ilja ollaan perhe. Sulle ei siinä yhtään mitään jakaa, joten jätä meidät rauhaan. Ne sossut vie Iljan saman tien, kun ne tajuu, minkälaisia tunareita te olette. Me ollaan hoidettu Iljaa paremmin kuin hyvin. Sä oot vaan sekasin, kun sä oot just eronnut Iidasta. Ja mitenköhän Iida tähän liittyy? No, sä keksit yhtäkkiä kiinnostua Iljasta, kun sulla ei mitään mut tekemistä. Kukakohan se tässä sekasi on? Haluut sä, että mä oon Ilja oikea faija, ja sen takia mä haluan, että sille tapahtuu yhtään mitään. Kun ei sille ole tapahtumassa yhtään mitään. Ei niin. Ja mä pidän siitä huolen. No eikö Ilja nyt ole ihan tarpeeksi monta hupparia? No on kaikki ihan nukkasia. Mitä väliä? Ei toi yksi ainakaan mitään valittanut. Tajutko sä, että just tollasia asioita sossut kyylää? Että onks lapsella puhtaat vaatteet sun muuta? Tiedätkö, musta tuntuu, että Ilja ei huostaanoteta sen takia, että sillä on vähän nukkasia vaatteita. No mistä sitä tietää? Ei meidän oikeesti, me ei tarvi esittää yhtään mitään. Kyllä se sossutäti aikanaan tajuu sen, että me ollaan parhaat mahdolliset vanhemmat Iljalle. Joo. Mä varsinkin. No, hei, kaikki mukaan joskus. Siis jos joku sen tietää, niin minä. No onneksi Iljalle ei ole kuitenkaan meidän molempien geenei. Se elämä olisi yhtä mokaamista. Sori, en mä tarkoittanut. Tietty olisi ihanaa, että saisit Ilja oikea isä. No siis tietty sä ootkin, mut... Joo, mä kyllä tajun, mitä sä tarkoitat. Elämä olisi kyllä paljon helpompaa. Ei se Annellakaan sanomista yhtään mihinkään. No mitä sä tarkoitat? No se rupesi taas nillittää siitä se isyydestään. Hänellä on kuulemma oikeus puuttua lapsensa elämään. Mä luulin, että toi vaihe olisi jo ohi. Niin mäkin. Se voi vaatia niitä oikeuksia vaikka hautaa asti. Ei se tuu niitä saamaan. En olisi niinkään varma. Mua ei nimittäin merkitty Ilja oikeaksi isäksi. Ai niin. Janne pilasi sen isyyden tunnustuksenkin. Vähän pelkää, että Janne tulee aiheuttaa meille vielä paljon ongelmia. Taas
Sitä olisi unohtanut Ilja johonkin. Ilja on Talen kanssa kotona. Mikä idea oli muuten kautta sinäkin kouluun mukaan? No ei mulla ollut vaihtoehtoja. Mulla oli tentti ja Iljalla ei ollut hoitaja. Olisit soittanut mulle? Ei tullut mieleen. Ja muutenkin. Sun kannattaisi vaan pysyä kaukana meistä. Miten niin? Me ei haluta, että sä alat haihattelee taas jostain isyydestä. Eikö se oo mitään haihahtelua? Mä tajusin, että se tyyppi on mulle tärkeä. Mä haluan, että sitä unohtaa enää kertaakaan mihinkään. Luuletko, että mä en ole oppinut mitään mun virheestä? Musta on tosi ihanaa, että sä välität Iljasta. Sä vaan sotket asiat, jos sä alat vaatii jotain isän oikeuksia. Kun mä oon se isä. Mä käyn sen kilometrin päähän, mistä se on perussa ulkonäkössä. Janne. Antaisit asioiden vaan olla. Muuten kaikki joutuu kärsii ihan turhaa. No nyt sitäkään haluu. Moi. Mä tarvii lakimiestä. Tai naista. Vois mut lähteä sisälle. Ethän sä oon vaan tehnyt mitään tyhmää. Kuin niin? Sä vaikutat vähän hermostuneelta. Siis eihän sulla oo poliisit perässä. En nyt mikään kriminaali on, vaan isä. Isä? Niin, ja siksi mä tarvinkin sun Jeesiä. Mä haluun mun lapsenhuoltajuuden.